Menen nyt tänne ulkosaunaan ja siis tuolla on ulkona yksi sauna. Joo, ja sitten Liivi huutaa tuolla, mutta Liivi on siis mun pikkusisko. Mutta mä menen kahtamaan teidät mukaan sinne, jos mä kuvan siellä. Joku pitää avata tää. Isä avaa sen. Är det möjligen helt grått? Grönt eller gött? Oj, oj. Det har varit här sen kanske jättelänge. Vad är det? Tulin tuolta saunasta. Mä menen kohta suihkuun ja sitten menen sisälle. Syömään karkkiaika. Tää on meillä sekamyöhään. Nyt mä ollaan menossa sisälle. Diego! Me mennään nyt suihkuun. Tää on tämmönen iltajuttu. Mä en tiedä mikä tää on. Mä keksi jotain, koska Oona ei voinut.